Se menikin hyvin. Löytäisikö täältä joku toinen? Tuossa on se klarinetista. Otetaan sille. Klarinetisti puhelimesta. No Sanna täältä Turun työväenyhdistyksen soittokunnasta terve. Sellaisella asialla lähdin soittelee, että jokohan soitat jossain orkesterissa. Eihän me ole ehtinyt mihinkään, kun mä oon just vasta tänne muuttanut. Mitä jos tulisit vaikka meidän bändiin soittaa? Me harjoitellaan aina maanantaisin tuo Linnakatu 31, niin 18-20. No sehän onkin sit ihan keskellä kaupunki. Sinnehän mie pääsenkin kätevästi. Joo. Onks teillä sit jotain koesoittoloja siellä vai kai muuttaa pitää osatakin? No oikeastaan riittää, kun osaat sellaiset perusasiat, että nuotit ja rytmit ja sitten sitä soittimen perushallintaa. Sillä me päästään alkuun. Ei tarvi muuta. No sehän sit käy hyvästä. Viettääks te sit kaikki minun rahaa? Ei, tää ei maksa yhtään mitään. Tää on ihan täysin ilmasta. Jos sulla on jotain kysyttävää, niin voit vaikka lähettää sähköpostia. Osoite on tysoittokunta@gmail.com. Ja jos haluat tietää, että mitä me täällä tehdään ja millaista musaa me soitetaan, niin käy vaikka vilkaisee meidän somekanavia ja sitten nettisivuja. Sittenhän me tuu ilman muuta. Hieno juttu. Nähdään maanantaina. Moikka!